Tänään olisi drop game paikka. Paskan idio! Paskan Eka kierros. Mä voin dropata. Mä droppaan. Yksi doori. Jos se skämmää. Topias, tunnet sä tota? En. OMG sanoo mun. Lol, toi Tekaattori on varmaan joku ton kaveri. Lol. Mitä droppasit? Vielä. Sä sanoit äsken, ettei sulla oo. Saanks mä sen ostan? No on kamui. Mistä tiedät? Koska se skämmää ja kyllä ihan varmaan muuten skämmäs. Kaikki kautta report. Oi voittaa, se ei oo dropannut mitään. On. Niin nyt. Eihän toi edes ottanut niin. Piti! Sano! Bännää sut kohta. Ei bän. Niin just, häkkerit. Se kamma piti. Ne on kamui. Kamui ihan selviä. Ihan selviä, että kamui ei mui. Toi idiootti sanoi niin. Toi idiootti. Niin just. Mä tein joka reportin, kun tekee 12 kautta reporttia. Arvatkaa mitä saa DL:n. Arvatkaa mistä tiedän. Yhdessä kyltissä sanoi, että ehkä 500 kautta reporttia. Mä en ehtinyt edes vastata. No se mennäs mutkiin! Lol. Olin. Okei, mä Niin. Kamu. Etsitään toinen. Joo. Ottakaa. En tiedä, mennään johonkin. No nyt ne bännäs muutkin. No, Rappasitko mitään? Mennään. En. Hyvä. Tulkaa, mä sanon sit, jos menkää kaikki eri maahan. Mä tradailen. Huijumaa. Kysykää tyypiltä, kuka pitää rap gamea. Niin topat. Vois tehdä tästä videon top 5 tyhmiä skämmeriä. Joo, vois kyllä. Joo. Mä vois tehdä. Tää tulee vauppa. No. Se näin omasta. Ja vielä. Mä kysyin omasta vastaakohan kukaan. Mä. En. Amui. Kamu. Amu. Mulla ei oo mitään. Ei. En lähde. Droppaan yhden golden ticketin tohon ja pistän ton oven openiksi. Ja kato Vene ottaaks katjut sä et saa tulla. Ei kato. Noin pro pitää mulle drop gamea. Lol.
Letku. Peetu, kato, onks kuka onlinees? Mitä kukaan? Siellä. En tiedä, en katso vielä. Täs missä mä oon. Peetu, et tiedä missä mä asun. Hei. Tai yksi pitää ehkä dropgamea. Sano sit missä mä asun. Ja tulkaa sitten tähän maahan. Okay. Ei kannattaisko? Joo. Mitä ainakin? Et. Mitä sä olisit sanonut, mitä sä oot? Se rikkoi sen maan. Niin just, mitä tekee Ekko? Office on ehkä muut alat. Kristman. Niin just. Kiitos. Kiitos. Kato. Sen sä tiedät. Missä? Täällä koulumaassa. Koulumaassa. Sain uuden. Kato. Missä täällä? Tos ylempää. Ai ihan ylhäällä. Ai siinä. Mä tulin. Oikein vessa. On tässä kyllä. Täällä on se tyyppi, joka bännäs meidät. Ai Santsuke missä? Topias, seuraa kammus, se meni johonkin maahan. Niin meni. Kuka meni? Semppuke. Aina se sama tyyppi tekee kautta Uber. Mä menen sinne Drop Gameen. Ai mihin? Sinne Elksunmaan. Mut Topias mennään sinne. Tulkaa Elksunmaan. Okay. Mä trallaan, mä ammun koko ajan vedellä. Miksi mä en pääs sinne? Moro. Moikka. Eikö se ookin hauskaa, sain vesiletkun. Kuka haluu suihkun? Ei, Topias lopettaa. Spämmäillä. Mä droppaan tähän. Ei haittaa vaikka tää skämmätä. Raniti on 4 ja mulla on noin 2. Mä haluun tommosen. Sitten voi pitää kädessä, kato tälleen. No ja on hoppitörtsiä. Taas toi sama tyhmä idiotti skämmärin kaveri. Ei. Mä leikin vedellä. No niin, se voittaa taas. Niin, koska ihan ilmiselvä skämmä. Mä en saa. Mä droppaan tätä. Hoppitörtsä tänne. Tähän muuten jakkits testi. Mikä vitsi? Bye.